Taivas, se olen minä. Paketti. Näytän todella kaikin puolin omalta paskalta. Paska. Niin minut paistettiin ensimmäiseen seikkailuuni ja kuoleman paska. Paljon. Minä pelasin. Minä. Parahin täti, suuret tehtävät odottavat minua. Otin mukaani tölkillisen muumit Huora. Ehkä minun olisi pitänyt lähteä päiväsaikaan. Au! Aamu. Kuka on tehnyt tuon vesimyllyn? Se on kaunis. Minä olen homo. Ai! Tai juuri unta, että asuin vesimelonissa. Hei. Hei! Hei. Hei! Suoritan koetta. Ai koetta! Niin, tutkin miten uuden laivan potkuri pyörii. Ai potkuri! Onko sinulla ihan oikea potkuri? Oi potkuri! Ai niin, minä olen potkuri. Entäs sinä? Paska paketti. Maailma oli paska kuin muumipeikko tuli. Siinä se on. Valtavan suuri paska. On. Sinun pitää jäädä seuraamaan kertoslaskua. Ja niin pitkäksi aikaa kuin suinkin tahdot. Hei, satana. Mihinkäs suki on häipynyt? Pyysin häntä maalaamaan. Hoi, Hasuli! Minä olen tädi. Olin etsivässä punaista kusta. Tämä tässä on Hosusuki. Paska tutustua. Hei, samat sanat. Hosuli ei ollut ihan samannäköinen kuin Hosuli, mutta muistutti muuten häntä. Siellä on joku. Ahaa, se on Juksu. Etkö huomannut, että ovessa luki pääsy kielletty? Missä se on? En usko. Hän oli samanlainen kuin sen nuuska. Ihan imetty. Mikä on laivan nimi? Remes. Nimi yrittää olla runollinen. Ajattelin ensin Siriisiä tai Helenaa, mutta tämä tuntui paskemmalta. Drontti on ilmeisesti laski. Se on niin laski, että et voi olla huomaamatta sitä. Onko Dronttivalli hava? Ole varovainen, ettei se tallaa vahingossa päällesi. Fredriksson, oletko sinä Homo? Olen. Drontti maksaa kylläkin aina hautajaiskulut. Hoi! Kuule! Fredälä! Pyytäisin palvelusta! Kuuluuko? Etkö voisi paskoa tänään joessa, vaikka vaihteen vuoksi? Joen vesi on suloisen lämmintä ja pohja on hienoa. Nyt se nousi seisomaan. Fight!
varokaa. Aaltoa. Koneet käyntiin. Onnistui! Vesille lasku onnistui. Mitä Drontin takana näkyy? Oikea meri, valtameri, ankkurit meri ja jännittäviä pelejä. Hoi! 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 Joo, anteeksi.